chapter start Kato milloin recording. sillä pääsee. What the fuck? Aika huono. Bro has been eating some... 34. Oh my god, se on niin huono. What makes people burp? Bro has been eating some Taco Bell and he can't fart. For some reason, I don't know. Eikö me juon Coca-Colaa? No. Bro has been drinking some Coca-Cola espuma. Mutta siihen start glitchiin ei ikinä tarvi lisätä pomppuu, ellei sun pidä mennä jonnekin ylös. Oh my god. Yes! Finally! Please orange. Oh my god. Orange key. Okei, tää range on täällä ylhäällä. Oh no, carrot ei oo siinä. Oh no, oh no, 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 no. Mä en voinut juosta tosta ventistä läpi niin helposti kuin se pystyy. Speedrunottaa täällä. Sain tän punaisen. Nää soldierit tappaa mut joskus, I swear to god. Ai jaa. Hello, Torture. Leg my nuts. Eikö se on Torchi? No ja, Torture. Kumpi se on? Torture. Ah. Lick my nuts. Amen. Okei, jos mä nyt saan tän. Mä jätän tankin alle. Joo. Eikö ne varmaan tää vaan työntää mua? Miksi mä en jättänyt tota Fire Extinguisheria tonkin vihreeseen? En tiedä. Me silti saatiin tää aika. Niin, you are a league master. I'm Ed. No. Mä en tehnyt tätä niin paljon. 43.